Ai ei, Emma ei, Emma ei ota. Emma ei hiero sitä käsinsä. Ei ole vielä liian myöhäistä tajuta, että täällä on ollut koko ajan tällainen kiva sieni, jolla saisi taputeltua. Eihän Emma ole muuta kuin kädellä tehnyt tämän koko ajan, mutta onhan nämä nyt sormivärit joka tapauksessa, että nyt myöhänsä kuin ei koskaan vai miten se menee. Moi! Areenaan on nyt ilmestynyt uusi sarja Lasten tasavalta. Ja myös eka jakso on nyt tubessa. Käy ehdottomasti tsiikaan sen. Tää sarja tosiaan kertoo siitä, että lapset saa vallan ja mitä tapahtuu, kun lapset saa just vallan. Siihen Lasten tasavalta-sarjaan kuuluu tämmönen koululaisille suunnattu haastekalenteri, jonka haasteen mä aion nyt toteuttaa. Osallistuuko just sun luokka tähän haasteeseen? Lasten tasavalta-sarjaan tosiaan liittyy kaikenlaisia erilaisia liikennemerkkejä, joita ei normaalisti ole. Ei niitä tylsiä, vaan jotain vähän erikoisempaa. Ja tänään mä aion tehdä kanssa vähän erikoisemman liikennemerkin. Jos mietitään nyt näitä liikennemerkkejä, mitä on jo olemassa, niitä pysäköinti kielletty ja varo lapsia, se on kyllä hyvä liikennemerkki mun mielestä. Tai sitten alueella leikkiviä lapsia. En mä nyt kauheasti ole perehtynyt, mutta onhan niitä nyt joka paikassa niitä kolmioita ja en mä ikinä perehtynyt kauheasti niiden merkitykseen, kun en ole vielä autokouluakaan käynyt, että yllätys. Mä aion tehdä sellaisen liikennemerkin, jossa sanotaan, että joka päivä pitää syödä karkkia niin paljon kuin ikinä jaksaa. Kaikille se parasta on se, että sitten hampaisiin ei tule edes reikiä. Se on niinku sääntö. Mutta nyt aloitetaan. Maailmassa on kaikenlaisia erilaisia sääntöjä. On niinku perheen omia sääntöjä. Esimerkiksi vaikka voi olla, että on joku tietty kotiintuloaika. Tai sitten on ihan semmosia niinku maanlaajuisia sääntöjä, joita sitten on niinku lait. Rauha pysyy, kun on sääntöjä. Esimerkiksi tämä liikennemerkki on mun mielipide. Mun mielestä joka päivä saa syödä karkkia ilman, että hampaisiin tulisi ollenkaan reikiä. Just sulla voi olla eri mielipide. Sun ei tarvi olla sama mielipide kuin mulla. Sä voit ajatella aivan päinvastoin. Että no ei joka päivä pidä syödä karkkia. Se on ihan fine ajatella tolleenkin. Mutta mun ajattelutapa on tämä mun mielipide. Se olisi vähän jo pelottavaa, jos kaikki olisi niin kuin kaikilla samat mielipiteet koko ajan, mutta mä en tiedä, olisiko sitä rauhallista, jos kukaan ei väittäisi ikinä vastaan, kun olisi sama mielipide kaikilla. En tiedä, mutta mun mielestä on kyllä hyvä näin, että kaikilla saa olla oma mielipide, koska se olisi tosi typerää, jos ei saisi olla omaa mielipidettä, että jos pakotettaisiin olemaan joku tietty mielipide, se olisi todella typerää, mutta niin. Kyllä mä sanon, että se voi olla vaikeeta. Siihen tarvii tosi paljon rohkeutta, että uskaltaa totta kai kertoa niitä omia mielipiteitä. Etenkin just mä otan nyt esimerkiksi vaikka jossain luokassa. Kerro rohkeasti se sun oma mielipide ja sitten te voitte keskustella siitä. Ja ei haittaa, jos sä vaihdat sitä mielipidettä. Jos te keskustelette sitä enemmän, että silleen oikeastaan toikin pointti on aika hyvä. Eikä niinku mielipiteessä ei oo mun mielestä niin kuin oikeaa tai väärää vastausta. Kaikilla on oma mielipide ja kaikki saa ajatella omalla tavallaan, paitsi jos on jotain tosi tuhmaa. Siitä kannattaa myös ajatella sitten, mitä muuta ajattelee. Että et sano kellekään mitään tuhmaa. Mutta muuten, jos nyt hyvässä mietään, niin silloin kannattaa ajatella, että älä ajattele mitä muuta ajattelee. Ajattele. Muista ajatella. Esimerkiksi jos jotain koripalloa on pitänyt heittää jonnekin ylös ja kaikki on ollut silleen, että ei noin lyhyt voi saada heitetty, kun se on noin lapsia skin ja ei pysty. Mutta sitten, pum, on heittänyt. Ja sama pätee mielipiteisiin. Nyt mä täällä dunaan tätä karkkia täällä. Mä saitan hammasharja ja mä teen niinku siihen tämmöisen, että karkki on hyvä, hammasharja huono. Mut ei. Ei noin. Ei tota todellakaan. Tota noin. Vaan, että. Ups. Rapatessa roiskuu. Tyttyrytty. No niin, tässä on tää nyt, tämä mun valmistyöni. Se on tällainen, että joka päivä karkkia, ei reikiä. Sitten tässä on tällainen hammasharja ja karkkia. Sitten tässä on, että hammasharja ei, mutta se nyt vähän kuvastaa sitä, että ei tule niinku reikiä. Hampaa totta kai pitää sitten pestä, mutta sitten täällä on tämmönen hieno liukuväri sateenkaari. Ja sitten täältä tulee tämmönen vähän oudosti tämmöstä vähän niinku hattaraa täältä ylhäältä tämmöstä pinkkiä ja pörrösen näköistä. Ja sitten tuolla on mun käsi niinku vielä tämmösenä
allekirjoituksena. Okei, se olisi ehkä vähän ironista pistää ainakin hammaslääkäri pihaan, mutta siis oishan tää siistiä, jos tämmösen pistäisi jonkin hammaslääkäri parkkipaikalle ja hoi puuhun sit ois silleen. Tämähän ei olisi tosiaan nyt mahdollista kyllä, että reikiä ei tulisi, jos se olisi ihan mielimäärin karamellia. Mutta tämähän voisi vaikuttaa sillä tavalla, että vaikka jotkut rupesi tekemään vaikka terveellisiä karkkeja tai jotain karkkeja, mitkä maistuu samalta, mutta niissä ei esimerkiksi ole sokeria, joka saa sitä aikaa niitä reikiä. Että tällä myös voi vaikuttaa, vaikka täällä ei nyt voi siten vaikuttaa, että voi vaan syödä mielimäärin karkkeja ja tulee reikiä. Mä lähden seuraavaksi viemään tää kylttiä vaikkapa sinne hammaslääkärin pihaan. Miten sun mielestä tää haaste meni? Onnistuinko mä tekemään tämmösen hyvän liikennemerkin? Mikä on sun mielipide? Jos sä kiinnostaa enemmänkin nämä vaikuttamisasiat, niin keskiviikkona Areenassa tulee livenä tällainen miten mä voin vaikuttaa asioihin keskustelu, joten me ihmeessä keskiviikkona tsiikaan se. Se tosiaan alkaa kello 11 ja vaikka se onkin live, niin sä voit myös katsoa sen myöhemmin. Ja mä todellakin aion katsoa sen. Kiitti kun katsoit tämän videon ja muista sun mielipiteellä on väliä. Moi moi!